Kyseessä olisi tämmönen Tabasco-haaste. Tää on avattu purkki, mutta se on ihan Tabascoa. Ja tässä on meidän shottilasilliset Tabascoa. Jep. Niin. Onni, ootko valmis? Juu. Okei. Okay. Jumala. Nielasitko se? Nielasitko? Hyi saa. Ei saa. Kohta se menee mahaan ja kohta mahas alkaa polttaa. Tuo mielestä vähän helvetin pahaa. Ei vittu, en kyllä ikinä enää juo. Niin mä heitän haasteen, juo toinen lasi. En helvetin, mä oon ihan oksennus. Tämä on ihan hirveä pahalle. Ei vittu. Kände. Ei saatana. No, mä kävin tuolla ulkona sylkemässä. Nyt me ollaan käyty juomassa maitoa ja mä join mustikkakeittoa. Mä join maito. Oli kyllä vitunmoiset poltot. Älkää kokeilko kotona, voin sanoa. Ihan hirveetä. Se ois sit moro.